Elikkä morjens teille kaikille taas. Oho. Se on... Vitsi, tää on kovalla. Se on... Hirmies. Eli vetää tällainen niinku... Neljän tilaajan spesiaali. En tiedä onko noin. En kyllä yhtään tiedä näitä, että onko paljon tullut tilaajaa lisää viime aikoina. Ja minulla tylsä. Nopeasti ottakaa, jos mä vähän vilkaisen, miten... Täällä on... Oh, vitsi! Monastery. Katon vaan miten pitkän videon mä tästä teen. Paljon kello on 12:47 on mennyt joo. Ei mitään hätää. Aika kuluu ja. Niin. Tietysti terveistä. Ei, onks täällä? Mä kuulkaa nousee tänne ylös. Vittu mitä? Joo, mennäpäs yksin. Ei vittu. Haha. Oi. Ei perkele. Kettu. TP Bitson mua 3. Oi. Oi. Tää oli huonoin. Ihan että tappoputki 5. No vittu, sinne meni mun tappoputki. PP Bitson on kuitenkin 1. Hui vitsi mä luulen. Terroristis erikoisia. Ei vitsi kun tää kestää liian kauan, niin mä pääsen eteenpäin. Törpäkät. No niin. Ai. Hazard Tero. Mun pingi nousee yli 100. Pingi on 5. Pingi nousee yli 100. Missä mun pingi on? No. Ei vitsi, voida se oikein. Nyt lähtee oikein. Tää on automaatti. Mä meikin tänne. Kulmaa kyrkkinä. Ei vittu.
Ai nyt on tylsää, no oottakaa kun minä kuolin. Kuolin. Terroristit ei periaatteessa ole mun puolella armissa. Mitäs mä tänne? Läkkii sisään. Ei toi voinut tappaa mun seinän läpi. Hyvä, kukaan ei hallitse mun kaikki. Kaksi assistia, ei paha. Älä poppi vähän sitä. Täällä tulee... Vitsi, täällä tulee onnea kuule isänmaalle. Ei vitsi, tässä on rumaskeli. Miks mä en läheskään hankkeita skinin tähän? Mä oon nyt katolla. Ei vitsi, toi tappaa mut. No, mulla on katkaistu haalikko. Lol. Lol, XD. Tää on ihan perseestä. Tää on huono tää katkaistu haalikko. Et sitten kun vitsit kuolla, mä hallitsen. David! Mitäs mä tapaan? Mitäs mä haluun? Nice. Ne menee katolle. Mulla ei oo... Ei oo apikka. Ai apikka. Tos apikka toiseen kostoihin. Onneksi tässä on välitön uudelleen syöttyminen. Ja mä en edelleenkään jaksa pelata. No vittu. Mistä toi ampuu? Mä oon kuitenkin 9 levulla. No vitsi! Mä en osaa kättä kuvata. Scar 20! Hee! Scari, missä vielä? No valla. Mulla on Scar. Scar. Veitsi. Veitsi. Noniin. Mä olin niin lähellä, mä olin niin hienossa paikassa. Toi meidän pallon. Kuoles. Ei vitsi, mä kuolen. Haluan tänne talon sisälle. Jolo. Äp, kun meikä rektaa. Hah! Eihän mua niin helposti päin. Sitten toi haasto oli päästä. No, tässä on rappuset. Siinä esim. Voin nyt käyttää niitä. Täällä on pompoo. Wahoo! Hetki, multa loppuu paukut muuta kohta. No vitsi, mulla on vielä 20 helttiä jäljellä. Nyt toussaa takaisin katolla.
En mä kerro tehdä mitään, eikä Galileo AR noin nopeasti voi tappaa. Kukaan ei saa hallita minua tai miten tosta. Oi, nyt sprayan. Nyt sprayan. No sulla oo. Häh? Wee, sprayaaminen on nyt huono vaihtoehto. Ihan niinku ajattelut tiedoksi Negevillä ja tällä ei kannata pitää sprayata, eli pitää hiirinappia pohjassa. Tälle, nää pyteli. Yksikin näppäys riittää. Ampuu jo. Mulla on vielä 52. Ha! Oo! Ihme, että on tiimin johtajana on ihan koko ajan. Wee! Ai! Mitä on se? Kuolee. Ammutaan paljon. No niin, sekin kuoli. Mä tein assistin. Enkä tehnyt. Ah! Yes. No ei Galileo AR vieläkään voi noin nopeasti tappaa. Pistoolilla ei voi ampua noin kauas. Ai piirre. Että näe minua. Ai, tapois mä sen. 24. Kattokaa ympärillä, älkääkä siihen seiska. No saamari. I'm sexy and I know it. Jee, mulla on tupla bereta, että mun lempparipistooli on, miten se on tarkkuus on. Joo, mä nousen tänne. Paras idea. Huh. Hämeen valoon. Ehkä siellä on. Että sitten kun mulle peitä säästää näitä vihuja, vaikka mä en oo kyllä säästänyt neille. Mulla on 27 tappua, en mitään tällaista. Peitteä. Ei puhu. Vetää! Nice shot. Haista pois. Mulla on 2. Mulla on taskua koololla. Ha! Hei. Joo. Ha! Woo! On huima. 4 tapon putkiin meikä rektaa täällä. Mut joo. Köhän ensimmäinen jakso voitais lopettaa tähän. Se ois niinku tää spesiaali. Moikka.